Sunnuntaipäivä ja kevät lähestyy. Tultiin Pääjärvelle Hämeenlinnaan, Hämeen Ilvesreitin varteen. Katsoo kevään edistymistä ja käydään samalla vähän notskilla tekee ruokaa ja kierretään toi Pääjärven kierros. Tästä pääsee Kalattomalle ja Räyskälään ja Kivijärvelle kanssa tästä. Menee toi keltaisena merkitty reitti, mikä ei ole talvikunnossa pidetty näköjään, niin sinne vaan illarätänä täytyy tästä, kun lumet vähän lähtee sulamaan. Niin tää tulee tänne Räyskälään ja tonne. Kävis vaikka tuolla Räyskälän puolella Lopella ja tommonen. Kuuluu tosiaan Hämeenlinna. Jatketaan polun päältä. Tää tätä sosiaalista lenkkeilyä, tää somettaminen samaan aikaan kun kävelee. Tää täytyy vaan opetella tähän. Pääjärvelle. Rietajärveen 2.1. Siinä menee 5.7 ihan tuossa vieressä. Mennään uudestaan Forssan kantatien yli. Pääjärven kierto on 7,4 yhteensä. Lähdetään tästä nyt sitten varsinaisen pääpolulle. Toi tämmönen siirtymä parkkipaikalta tähän. Ja tästä vaan sitten lähdetään ylittää Forssan kantatietä. Lumi on jo tämmöstä rakeista, että aurinko lämmittää jo mukavasti. On sika liukasta muuten tänään. Hyvät on hiekotettu tää risteyskohta tässä. Tästä jo otin viime syksynä tää syyskuusta oli kantareille tosi paljon ja suppiksia ja taas sit kiva, että no niinku kävelee. Tää Finlandillakin ehkä pystyy ajaa tuolla pahoja paikkoja vaan tuolla puolessa välissä. Eiköhän se kova kuski ajajan nekin. Täällä on tämmöstä tiheätä mettää ja sitten tuo järvi tulee jossain vaiheessa ihan tohon viereen. Ja rauhallinen paikka, ei tällä nyt mitään sitä niinku retkeriä tungosta varsinaisesti oo. Haluu niinku silleen rauhakseen mennä ja itekseen, niin täällä se onnistuu. Tää on tosiaan jo tää nyt tän talven eka tämmönen notskireissu. Se on keskittynyt tommoseen fyysiseen puoleen aikaisemmin, niin nyt sekataan sitten tää tosiaan kevättä kohti mennään, kesä lähestyy. Suunnitelmia 14.3. lähdetään kaverin kanssa tonne, sanon nyt tuli ajatuskatko, Keski-Suomeen Toivakkaan. Nyt tuli katkos, tulee kohta. Vuokrattiin mökki tosiaan, sieltä mennään katsoa Rutakosken kuohuja, että paljonko vettä. Neivonmäki, sieltä se tuli. Niin sinne mennään viikonlopuksi. Sitten jos kevätretkeen tuonne Järvän urheiluopistoon oli tarkoitus vähän pari viikonlopun siellä. Sitten piti kesällä lähteä, pieni ajatus lähtee Kardajärvelle, mutta se muuttui. Lähdetään rakennushommiin Kuusamoon kesäkuun tokalla viikolla hyttysten syömäksi. Varmaan pieni karhun kierros kävellään sitten sen yhteydessä. Ja vaimo ei tiedä vielä mitään, mä oon suunnitellut yhden pidemmän pyöräretken tonne Hevolle siinä kesäkuussa ja sitten syyskuun eka viikko tämä lähdetään elokuun lopulla, niin tätä on parhaan kaverin kanssa tonne arktiselle postitielle läskeillä viikoksi Joonin kaupalta tonne Aaltalle Norjaa 375, kun siitä tulee lakana majoitus. Tosin ei tarvitse telttaa ja makuupussia ollenkaan mukaan, että sen verran on jo vanha ihminen, että arvostaa sisätiloja ja lakaroita. Se antaa retkeilylle semmoisen ihan erilaisen fiiliksen.
Se on tosiaan päätapahtuma tälle vuodelle. Pillarikisoja en ole ottanut yhtään nyt. Jätän yörogaininkin väliin nyt kesäkuussa tosiaan, kun tuli se Kuusamo-kutsu, jos kerkeisi siinä ekalla viikolla jotain pyörähommia vielä tekemään, niin kun lähtisi se Kuusamo. Otan mä sinnekin gravelin mukaan, että saa ajaa ilta- ja yögraveleita siellä hyttyset vähän hiljenee, niin jos tekisi gravelreissuja, kävisi vaikka Rukalla. Joo. Ja tää on tosiaan tää Pääjärven alkupää. Tämmöstä vanhaa metsää. Havupuumetsää lähinnä on tuolla jotain lehtipuita, että kai se sitten sekametsää on. Siellä on 2 koivua seassa. Joo, jatketaan polulla eteenpäin, palataan asiaan. Joo, nyt ollaan täällä kosteimmassa kohdassa. Mennään täällä. Näitä pitkospuita laitettu tänne aika hyvin. Tää on näistä lähenetkin alueesta oikeastaan aika top 3 ihan siellä yläpäässä. Tää on tosi miellyttävä. Että nämä polut on. Tässä on korkeusero ja on kuitenkin aika rauhassa saa kuljeksi ja tuolla laavupaikaan on ihan fantastiki. Se on ehkä yksi on niin mahtavalle paikalle laavu rakennettu, että palataan siihen sitten, kun alkaa tuo ruoanlaitto. Lämmittää aurinko. Joo, ne on lämmin ja eräopparuokasessio tänään. Todellinen näytös. Siitusammitin puussiruokaa ja laskiaispuulla. Siinä on veden keittäminen. Kaasukeittimellä vielä, kun ei ole pientä kattilaa, jota viittis nuotiolle uhrata. Ei viitte noita titaanisia laittaa notskille, niin mennään kaasulla tänään. Ja pikakahvia. Ei tule edes nokipannut kahvia. Tää on tullut laiskaksi. Niin pitää korjata toi, taisin puhua ihan läpi ja päähän tuossa ison tien vieressä. Se on siis 54 eikä 57, mitä mä taisin mainita. Korjataan se nyt tähän Lahdesta Tammelaan. Menee tonne Kymppitielle yhtyyn, siinä käytyy Horsaa. Tää on muutenkin tää Tammelan suunta täällä päin, niin täällä on ihan hirveästi näitä retkeily- ja ulkoilualueita. Täällä on niin Saaren kansanpuisto ja sitten on Hämeen luontokeskus. No, se on Eerikkilän urheiluopiston omistuksessa nykyään, mutta Ruostenjärvi on makea paikka. Sitten on suoaluetta ja onhan täällä näitä Poronpolulla Melkutin piiruhieno lepakkolauku siellä Melkuttimen rannassa. Kiikasvetinen matala järvi. Räyskälä suunta. No, onneksi ei ole pitkä matka kotoa siihen, niin pääsee niin kuin luonnon äärelle silleen Riihimäeltä. No se sieltäkin kun lähtee meiltä Herkylästä päin ajaa tonne Ikiälle ja Oittiin, niin kyllä sielläkin sitä pyöräpaanaa on ihan loputtomiin, ettei se siitä, mutta tämmöistä retkeilyaluetta niin ei oikein oo. Et se on vähän semmoinen pieni puute, mutta tää on lähellä. Joo, jatketaan taas tallustamista. Joo, mennään pienen tiesiirtymän kautta tänne takaisin Merkatulle Ilvesreitille. Lähdetään tonne järven suuntaan kohta kääntämään.
teknisiä ongelmia. No niin, nyt mentiin. Tosi hyvin merkattu tää reitti täällä. Näitä keltaisia merkkejä on aika tiuhaa oikeissa kohdissa. Tosin kuin Evolla siellä on se kyltti jossain sisään kasvaneessa puuskassa, mistä sitten ei niinku heti alamäen alla, niin ylämäen alla siis, niin tulee aina se mihin mennään. Täällä on kyllä hyvin merkattu. Aika paljon on tullut retkeiltyä näillä Ilvesreitin poluilla. Koko Ilvesreittiä en ole koskaan mennyt, mutta aika paljon on tullut oltua pillarilla enimmäkseen kylläkin. Mutta ei tää kävele enkä pöllönpää. Joo, tosiaan retkisuunnitelmat tai aktiviteettisuunnitelmat on oikeastaan sellaiset suunnitellut oli siinä. Että extemporeekin jotain tulla, niin tehdään niitäkin. 26 on viedään vaimon kanssa kaveri tonne Kevolle. Kevon reitille se 85 pitkä vaellusreitti heinäkuun alussa valitettavasti. Itikoiden määrä on vakio, mutta sitä varten on suojautuminen. Se on tosiaan 26 ja lukko on lyöty. Mitään muuta. No, lyödään lukkoon aina, jos tuntuu kivalta ja voi lähteä, niin totta kai tehdään kaikkea. Jalan ja pyörällä mieluummin, mutta kyllä tämä kävelykin hyvää tekee. Joo, nyt tulee vähän tämmönen haastavampi alamäki, niin opetetaan kuvaaminen, ettei tule noloja tilanteita. No niin, alamäki selvitetty. Joo, ihmiset kyselee mitä eräpalveluille kuuluu. Siis mun eräluontofirmalle. Se on aika uinukas tilas. Toi korona tuli vähän sinne huonoon aikaan, ettei oikein mitään tuosta yhteisöllistä voinut oikein tehdä. Ja sitten mä vähän pyörittelin ajatusta mielessä, että mitä mä sen kanssa teen. Niin no, pääpaino on varmaan ton Nuupeakiaudin ensiapu vastaavana toimiminen. Omaksi iloksi pyöräreissuja ja vaellusreissuja ja semmoista, että on se olemassa, mutta ei se tee oikeastaan mitään. Se olisi korona niin iso juttu, että nyt isot toiveet ja haaveet, niin meni sen myötä. Että se eräpalveluista. Täällä on vielä niin vähän lunta, että ensi viikolla on luvattu plussaa, niin tää on mennyttä tää lumi. Kevät saa tulla mun puolesta ainakin. Ja kesäkin voisi tulla jo. Toinen 6. alkaa tosiaan kesäloma jo. Siitä sitten villivarsa potkii kesälaitumelle.
tästä sitten vähän lumisimmille poluille. Täällä oli tosiaan silloin viime syksynä hyvin sieniä täällä näissä metsissä. Panterellia ja suppista. Joku on varmaan käynyt niitä keräämässä, mutta oli niitä suhteellisen paljon jäljellä. Ja mustikoita oli kanssa. Joo, jatketaan. Tikka nakuttaa tuolla kelossa. Aika lähelle päästiin ja jatkaa nakuttamista, niin se ei sitä paljon välitä. Varmaan tietää, että en pysty kipeä puu. Eikä ole hänelle. Joskus mietin, ettei se ole niinku tikalla koskaan pääkipeä, kun se hakkaa puurunkoa. Jotenkin aika paha jälkeen on lastut lentää tänne alas, kun kaveri siellä lastuttaa menemään. Semmoinen meillä oli toissa kesänä oli tikka talon seinässä, kun oli noita oksan tentänyt noista laudutuksesta ja tullut reikä, niin herättiin joku aamu, tikka kävi nakuttaa, mutta se oli semmoinen kertaluontoinen juttu, ei sitä näkynyt enää, nyt ne reijät on peitetty, niin ei ole enää. Nyt se hakkaa meidän kadulla sitten sitä muun tavon kattoa. On tästä taaplattavaa, puoliväli tuli just äsken reitistä. Mutta ei kai se auto tossua toisen eteen. Kohta 5 mittarissa. Joo, tässä on monta vuotta vähän kipuillut ja miettinyt tätä tubettamista, rupeeko tubettaa tai vloggaamaan. Nyt mä tein päätöksen, että tänä kesänä alkaa tulee kontsaa, että nyt ruvetaan tekee pyöräreissusta. Niin, pannaan drone ilmaan välillä ja otetaan vähän pyörävideoa ja vähän näistä muistakin reissuista. No 14.3. viikonloppuna tulee sieltä Leivonmäestä. Mä katsoin Rutakosken kuohuja ja Rutajoen vedenpintaa. Se on varmaan aika korkealla tähän aikaan vuodesta. Ja kun ei tuttu, niin se on Joutsassa. Se on se Rutakoski siinä Letkaliiterin lähellä, ketkä on käynyt siellä parketilla vääntämässä, niin se ihan siinä vieressä Letkaliiterin. Sinne maisemiin mä mökkivuokrattuna sieltä viikonlopuksi. Ja lähdetään sinne katselemaan. Ja varmaan enemmän lunta kuin täällä, kun ollaan kuitenkin, sillä se on Toivakka aina semmoinen paikka, missä on niinku pirusti lunta. Tulee vähän ylämäkeä, tässä vielä varmaan selvitään kuvaussession kanssa, ei ole alamäkeen. Joo, että iksulaiset retkellä YouTubessa. Stay tuned. Tultiin tuonne harjun päälle, täällä on Pääjärvi vasemmalla ja Pääjärvi oikealla. Täällä on jotain mökkejä, tuolla oli muutama mökki tässä teitten varrella toi vähän kauempana, tuossa jälkeen yhden tien varressa oli 7 postilaatikkoa ja tuolla on lisää noita ei huonoja mökkipaikkoja.
Mä oon väärällä puolella, mutta kohta mennään sillalle, mistä päästään tonne reitin varrelle takaisin, mistä päästään sitten nuotiopaikalle eteenpäin. Päästään tekemään gourmet pussiruokaa laiskan eräopaan repertuaarista. Tai mukavuuden halus, olisiko niin päin? Joo, jatketaan tuota polkua eteenpäin, kuvaillaan ylityssillalla kohta. No niin, lupaamani silta. Ja avanto. Sitten mennään sitten takaisin kapeikon yli tästä tonne toiselle puolelle. Siinä on vähän pehmeä reuna, ei pääsisi niin helpolla pois. Jäät on vielä. Jäät on vielä järven päällä. Joo, jatketaan polkua eteenpäin. Meillä on tässä makea koivumettä tässä, istutettua koivu ihan loputtomiin. On päässyt vaan noin havut tonne sekaan häiritsee. Tästä on nyt kilsan verran nuotiopaikalle, että sehän loppupäätä mennään. Mutta tätä ihan niinku älyttömästi näitä koivuja täällä. Tuossa on talon rauniokki tuossa. Kohta näkyy. Joku on siinä asustellut vissiin sitten joskus. Nyt ollaan niinku talon rauniossa ollaan nyt. Tässä on tämmönen perustukset vielä tallessa. Tämmönen, tää on makea kohta. Nyt ollaan parkkipaikalle matkalla. Haetaan eväät autosta. Tai siis rinkka-autosta ja mennään tuohon Notskille tekemään ruokaa. Täältä löytyy tämmönen makea siirtolohka ja tuo on toinen tuolla ja sitten on tämmönen rypäs pienempi tuolla vähän kauempana tuolla. Se jääkausi, kun se on siirrellyt näitä ja se on päättänyt nyt niinku tähän jäädä ikiajoiksi, niin makea.